matkakikkoja, esimerkiksi taksikyydit. Että mihin asti pääsen vaikka 7 saattaa, mihin asti pääsen tonnilla. Ja siis ravintoloissa, mitä saan 100 rupeilla. Semmosta. Porukka jatkuvasti koittaa syyhkiä ihan älyttömiä summia. Toki, toki, toki. Okei. Otin tosta just 3 päiväksi huoneen tämmöisestä. Kävin ekaa kattomassa yhtä toista paikkaa, se olisi ollut pikkusen halvempi, mutta se oli aivan lähellä. Eka sanoi, että 3 000, mutta tarjosin sitten 2 000 ja sitten oli lähdössä kävelee just se, että 2100 ja 2500 € 3 yöstä. Se on loppuunsa paljon tänne, mutta se ei ole paljon mulle. Eikö on tuhlannut aika paljon rahaa vähän kaikkeen tuolta suoraan sanottuna. Seuraavaksi jos tarkoitus johonkin juottolaan, restaurant. Pohjois-Kuva ylipäätänsä niin tuota, tuntuu heti paljon semmoiselta niin kuin läheisemmältä. Tämä ei ole niin turistipaikka, vaikka tämä on turistipaikka, niin silti tämä ei ole niin. Vähän verrattuna tuohon Kolva Beachiin, missä oli Etelä-Goolla. Siellä tultiin tyrkittämään jatkuvasti isoja mainoskylttejä, osta, my friend, yes. Täällä heti alkoi näkymään niin kuin valeita tyyppejä joka paikalta. Tulleita ja tämä ei ole niin tuota welcome to go, vaan tämä on enemmänkin semmoinen, että täällä jengi vaan on. Täällä seuraavat 3 päivää tässä paikassa, katsotaan sitten mihin homma luistaa ja näin. Ei muuta kuin se on Sorno ja tuota tuosta on Heinekenin. Ei muuta kuin ritari kuittaa ja lähtee tuolta katselemaan maisemiin. Yeah. No one is better.